Tervetuloa Juisin ja Janskin mahtavan, loistavan, upean Let's Play pariin ja tällä kertaa et yhtään tiedä mitä tehdä. Jaa. Tää on miehankin tarvikkeita, että... Pirhana. Saan potioneja tehtyä. Ai perskele, mähän kuolin siellä Netherissä silloin. Ja mulla tosiaan räjähti tää mun farmi. Tarvin cobblestone aitaa. Ja joku sanoo minulle, että siis... nää kasvaa nopeammin kuin näissä olisi laavaa vielä. En oo huomannut kyllä pientäkään eroa. En voi niinku siis... Jansson! Anteeks. En voi sanoa, että täällä niinku on creepereistä niinku harmia kuin siellä FTPssä. Mun talosta lähti samana päivänä 3 kertaa seinä pois. No. Täällä on älyhelppoja siihen nähden. FTP on FTP. Ja sitäkin tulee heti, kunhan Jussi joskus on kiua koneen, sit Jussi kuvaa FTPtäkin Janskin kanssa. Janskilla ei oo mitään sanavaltaa tässä siis. Niin niin, sä tulet sinne missä minä Vildy ja kaikki muukin pelaillaan. Mm-hmm. Eiks mulla yhtään koblevaali? No emme muuten ladannu sitä yhtä modia, joka minun piti. Onhan mulla yksi cobblestone wall. Loistavaa. Huhhuh, hellettä. Multa puuttuu puuta. Mä haluun puuta. Mistä sä tiesitkin, että tuolla on hellettä? Se on 30 astetta varjossa. Se on pikkusen turhan lämmin. Juissi ei tykkää. Mikset? Liian kuuma. Suomi on maailman kylmin maa tällä hetkellä. No Lapissa nyt on sattu olemaan tässä yksi päivä lämpimämpää kuin missä se on Turkissa, niin joo. No joo joo. Kylmin maa, ihan heti. Kato, sääkin luet uutisia. Päivittäin ja monta kertaa päivässä. Mä luen yleensä aamulla ja illalla. Ja joskus on tylsää, niin päivällä. No kun mun puhelin hälyttää mulle jostain sit joka ikisestä uudesta uutisesta. Ja mä en jaksa ottaa sitä ominaisuutta pois käytöstä. Jaksa vai halua? Jaksa. Mä ärsyttää se, mutta mä en jaksa ottaa sitä pois. Onko sä muuten kuvaillut sitä? Mitä? Deadia. Ah, en oo vielä jaksanut. Mä en muista miten potioneet etin. No, eiköhän tuo kokeilulla selvii. Tästä tulee jotain niin hauskaa. Hetkone, mä haluan placebo-powder. Hei, meidän pitää muuten mennä tästä endermaneja. Miks? Me tarvitaan endiä me haluamme. Niin me halutaankin. Hetkone, millä sä oot tehtyä? Ja mä haluun sen munan. No, millä tehtiin healing potion, potion of healing? En muista. No perran. Pitää miettiä. Mennään aavikolle, jos alkaa satamaan. Joo, mut ootahan nyt, mun pitää miettiä sokerista saa speedi potionin. Sekin voi olla kyllä ihan hyödyllinen. Redstone tuo lisää aikaa. Eikö toiko se? Joo, se toi lisää aikaa. Glowstone taas paransi vaikutusta. Mm. No just mietitään, että millä mä tein healing potioni. Sä tarvitsit niitä cast teareja. Ei, kun se on regenerationi. Ai joo. Fire resistance saa sitten magma creamillä. Joita meillä ei ylläri ole. Ei. Oh, pitää vissiin katsoa internetin ihmeellisestä maailmasta. Jussi googlaa. Kyllä, Jussi googlaa. Puhelimella. Mulla on sellainen MC Help -hommeli, josta mä näen kaikki. Niin on miullakin, mutta mä en jaksa hakkee sitä tosta. Mä oon laiska tänään, mä mieluummin ihan... Oho! Ei näköjään netti toimi puhelimessa. Ei kai se, kun se lipuis päältä jostain syystä. Tää on tää. Brewing, oisko tuossa? Ei jumpe, mä oon tyhmä. No niin oot, kaikki ties, eikö siis... Katsokaa. Mä pelaa enää sunkaan. Ai, no mitä sä nyt teet? No niin, jes, tässä on tää potioni taulukko. Kun se avaa sen vielä ihan erikseen. No ei avannut kyllä nyt ihan erikseen. Ei. Eikö pää? Mitä sä teit, Jansson?
Mitä? Kun sä aina pitää syyttämässä. Mä en ole enää ikinä mitään. No. Tystä nee. Tästä kuvasta ei saa mitään selvää, niin kun se avaa tuot eri kautta. Oh, inhoan sitä, kun tää puhelin toimii näin taas. Jasson. Mitä? Osta minulle uusi nettipuhelimen. Pää kiinni. Ai jaha, mä tarvisin meloneita. Ups. Onks meillä meloneet? Ei. Ootsä ihan varma, että meillä ei ole meloneet missään? Mulla on, mutta et saa. No laitahan kasvamaan, mä tarvin No ei ole meloneita. No filäski sinua. Ehkä, katsotaan. Juu, ei oo. Eipä taida olla. Se, oh. Melonessa se... Puhekökyni on hävinnyt. Melonessa on se rasittava puoli, että niitä löytää vaan Minecraftista. Eiköhän lähdetä mainaamaan. Joo, en ajatellut. Mä haluun melonit, mä haluun potioni of healing. Mikä hemmetin hinku sulla hommu tässä? Joo, tommonen me tehdään. Missäs mun glowstoneet oli? Tuollahan ne. Tuo redstone takaisin tuonne. Noista tulee hyötyä jossain välissä noista potioneista. Näinpä. Mä nyt en siis tee healing potioneita täällä. Mitä spottuja sä teet? Jotakin vaan. Kerro toki. Mä en muuten muista enää missä myy se chesti. Oliko se tässä? Ei ollu. Mä oon hukannut se mun chesti. Ei kun nyt mä muistan missä. Huh. Ai pitäis pitää näin pitkiä taukoja kyllä. Jansson se ei oo mun talossa. Mulla on nyt välineet, joilla sinun lähtee henki hyviäkki. Kato, kato mitä me tein. Aa, eikö sun kannattaisi tehdä heitettävä tosta? Se on strength potion. Niinpä. Jos mä heittäisin sen, niin sinäkin saisit siitä. No se on se tarkoituskin. Mä en oo tyhmä. Ai kun mä luulin vaan. Mä en pelaa sun kautta Banny IP Jansson. Banny jo. Emme jaks mennä nukkumaan. Joka ikisessä jaksossa me valitetaan vaan toisillemme. Jos me nyt vaan yritettäis pelata. Oisko mitään? Oisko mitään jos nyt vaan yritettäis pelata? Ei. No hemmetti. Mennä nukkumaan. Hei, oota hetki. Mä oon mainissa nytten, niin ei pysty. Sä pöllit mun sukarkeinit. Mä vähän katkasin niitä, mä tuon ne sieltä takas. Mä vähän katkasin, joo. Mut ethän sä oo silloin mainissa, jos sä oot sukarkeines kattomassa. No kun mä tulin sieltä jo. Mä tuon tänne siunille sukarkeinit. Mene nukkumaan! Jumalauta. Siin on kaikki sukarkeinit, joita sain. Miks sä et ota niitä? Nuku! Okei, mä nukun. Mä sain ne sukarkeinit takas. Haluut sinä? En. Yes, mä sain pitää sukarkeinit. I'm angsting you. No you're not. Miks? Mulla nyt tökkii. Mulla oli siinä Tedissä sellainen ongelma, että mä pelasin hetken. Sit kun mä pääsin sitä ekaa episodia sinne... Mikä se on? Mihin sä jäät, Jummi? Ja mäkin jäin. Niin mulla alkoi siellä tökkimään jostain syystä. No mulla ei. Mä tosin laskin grafiikat heti alkuun. Mä olin sillä, joo, mä en. Mä olin sillä, joo, ei mun kone kuitenkaan kestä. Niin tosiaan varmaan tässä voin ilmoittaa, että The Walking Deadista on nyt tulossa Let's Playtä. Kiitos Janssonin.
Yes. Hän on loistava ihminen ja antoi minulle muutaman puuttuvan euron. Oh! Mä hyppäsin, mutta se ei mennyt pilalle se maa. Mennäkö mä Netheris? Hankkimassa vähän kultaa. Mitä sä täällä teet? Eikö tää ollutkaan Nether? No ei ollut. Mikä semmoista chestissä on? Sulla on varastohuonetta. Vois kyllä itekin. Muut on tyhjiä. Paitsi nää kaksi. Oh jaa, vois kyllä itekin. Nyt tökkyä! Mä suljen vähän noita selaimia sun muita. Tos mulla on näköjään niitä taas taustalla. Steaminkin. Mulla aina kun mä pelaan, niin mulla ei mitään taustalla. Paitsi skipet ja steamit. Ei minullakaan yleensä. Mut no, nyt tällä kertaa vähän oli. Näköjään. Ai näköjään. Joo. Tuu tänne sanomaan, mä lyö sua strenaa kakkosoa. Älä! Ei onnistikä saa puhun pidellä. Vielä kun se olis sharpness vitosen, siis... Mä oon kiltti sitä. Mitä pahaa mä oon tehnyt? No, parempi olla vastaamatta. On aihe muuten taas, mitä mun piti tehdä. Ei helkutti mun muistoita. Sun piti mennä Netheriin hakemaan jotain. No joo, se päätös muuttui, me emme mainaamaan. Onko mulla on yksi pikki mukana. Pitää käydä tekemään uusi kyllä. Miten tätä sun talous ei sovi oikein tähän mun pieneen luontosysteemiin tässä? No ei, sun talous on ihan huono. Eikö nyt vielä tiedä muuten mitä mie tee? Mä tarviin dirttiä niin hirveästi. Mulla on täällä. Vitsi kun tässä oli semmonen nappi, joka automaattisesti järjestää chestit, mutta se ei. Se modi mun piti asentaa, mutta ei Juissi muistanut. Oikeesti, eiks mulla oo dirtti mukaan? Tule tänne. En tuu, 33, riittää. Oh, oli mulla stack, riittää. Ei vaikees. Voi riittääkää, tässä oli muistaakseni aika korkea tää matka. Zombi hiljaa. Meksää mun kaivokseen. Täh? Meksää mun kaivokseen. Enkö mä vähän tuunaa omaa kaivostani? Aha. Mulla on tossa vissiin luola tossa mun vasemmalla puolella rappusen. Äänistä päätellä sieltä murisee zombi. Jansson, mulla on muuten sitten... Muistetaan, että mä sanon sulle yhden jutun tossa kuvauksen jälkeen. Ohui, jotain pelottavaa. Uusi Let's Play-idea. Miks sä mulle sitä tyrkytät? Mä periaatteessa tykkään Let's Play tässä juoksussa. Tykkään tehdä videot juoksussa. Joo, ilmoittele sitten. Mielellänihän mä Juusi mukaan tulen. Niin, mielellään sekoilee minun videossa. Mielelläni. Ai kun sä oot siis ainut kuka niinku pelaa mun kavereista. No, en mä sano vähän tyhmästi. No sano sit uudelleen. Ainut joka niinku... En mä oo... Hyväksyisit pali peliseuraksi. Ei, kyllä mä varmaan muustakin saisin jos mä kysyisin, mutta niinku sä oot niinku eniten paikalla. Ja joka pelaa pisimpään. No, no life. Tietyissä sessioissa. No life, niin tässä. Just tuntuu, että mulla on MC-asetukset jotenkin mielessä. Tuo FPS ei nousi yli 60, eli onkohan mulla vahingossa mennyt V-synkki päälle. Ei ollu. Outo. On varmaan sit näitä frapsi omia rajoituksia. Noi, nyt vaan odotetaan. Mitä sä odotat? Mä hankin tota tommosen ruohokaistan tohon mun
Oho. Kaivoksen. Ai jaa. Tarvii lisää kahvia, mun ajatukset ei toimi. Mä osasin TNT:tä taas tehtyä. Oh god! Et sä räjätellä sitä sinne sinun luolalla. Joo. Moi. Sillä on täällä tää mellohi. Miks mä en kuulkaan tosta levystä ennen? Mä en muista ainakaan. Ai niin on, mullahan pitäis olla jukeboksikin jossain. Not anymore. Tää on se tossa. Ei tänään suju. Tää on tää. Kuulen sen yhä. Minähän pääsen sitä pakoon. Porkkanoita yli 9 miljoonaa. Nyt tää mun porkkanafarmi rupes tuottamaan. Mulla se ei oo tuottamassa. Ruokaa ihan liikaa nyt sitten vaihteeksi. Mun pitää vaan laajentaa tätä jotenkin, tätä mun tönyäni. Mulla on ruokaa ihan liikaa jo nytten. Mihin tää sopis toinen tällainen tönä? Tai sit mä teen farmin vaan. Sillä tonne saadaan blokin päähän etelään. Etelään. Noi, mulla jäi melkein puol stackia porkkanoita itelleni. Ja nyt kasvaa koko ajan lisää. Joo. Viljaakin olis tuossa. Kamojen lajittelua tässä samalla. Mihin mä aloittaa sen mineraaleja? Tuon. Ei. Vittu. Nyt se mutes mikkisäkin. Että ruohoa pitäis mennä leikkaamaan. Ei sun nyt pidä lähteä. No kyllä, mun vaan pitäis. Voi Jeesuksen Kristus. Tää on, kun varukat ei tajuu, niin ei tajuu. No voi. Milloin me sitten pelaillaan uudelleen? Nyt mä en jaksa lähteä, sillä on vissiin 30 astetta vieläkin lämmin. Varmasti en lähde nyt tälleekaan ruohoa. Hyvä päätös. Katellaan sitten. Muuten mä olisin tylsistynyt taas ihanasti. Katellaan sitten vaikka huomenna se ruoho. Ja se siellä ketään tapaa. Tein taas vähän tikkuja näköjään. Onko mulla soihtuja yhtä? Ei tai olla. Mun on pakko saada se vitsin inventorit veksmodi. Mulla menee hermot tähän kun mun inventori on sekaisin. Ja chestit. Aina molemmat ihan sekaisin. Tää on yhtään kivaa. Juissi ei tykkää asiasta. Taas tulee yö. Kuin oikein usein, siis kuin usein oikein voi tulla yö. Janssan, minä ja sitten tulen nukkumaan nyt. Joo, en mäkään ajatellut mennä. Hyvä. Mä lähden edistämään mun mainissa, jos mä löytäisin vaikka vähän lisää emeraldia ja timanttia. Miten tässä on tämmönen tummempi kohta? Juoksee.
Redstone ei mulla jäänyt tänne matkalle, kun mulla ei ollut rautaa silloin kerran. Kauheasti Redstonea matkalla, mutta olko. Me en tarvitse sitä vielä. Ei se nouse tuo ylemmäs tuo FPS nyt kyllä kuvaa tässä. Eipä sen kyllä tarvikka. Tuo on ihan hyvä tuo 30-40 FPS. Kuvaa tässä. Vai mitä sanoo Jansson? Jeps. Hui kutiaa käsi hyttyset pistee limua tänään.